Joo, kiitos taivaallinen Isä, että saadaan olla Jeesuksen nimessä koolla ja kiitos siitä, että saadaan luottaa sinun läsnäoloosi. Se on kaikista tärkeintä ja siitä me Herra kiitetään. Kiitos Jeesus. Kiitos siitä, että tämä päivä on saatu jättää sun käsiisi ja me saadaan todellakin ymmärtää, että sä tahdot monin verroin enemmän ja parempaa kuin me osataan ymmärtää tai kuvitella mistään asioista. Ja se on niin ihmeellistä, kun meidän luottamus loppuu siihen, kun sitten jotenkin sun hyvyyteen ja siihen, että se ei ole hyvyyttä, vaan se on parasta. Se on niin kuin kaikista parasta ja sä todella olet rakastava, armollinen ja hyvä Jumala. Se, että tämän lihan kanssa kamppailu johtaa siihen, että me vastustetaan niitä asioita, jotka on niitä hengen asioita ja niitä hyviä asioita, niin se ei tarkoita, etteikö sä olisi sitä, mitä sä sanot sanassa ja kuinka vaikea sun meidän ottaa vastaan. Niin me rukoillaan, Herra, että me voitaisiin tänään ottaa vastaan semmoista Herran hyvyyttä ja sitä, että hän todella on sitä, mitä hän sanoo, eikä kiusaa ketään. Niin kuin sä sanot Jaakobin kirjasta, että sä et todella kiusaa ketään, vaan kaikki on meidän parhaaksi ja kasvatukseksi. Iankaikkisella tiellä kohti taivasta ja iankaikkisuutta. Sitä hetkeä, kun aika loppuu, alkaa iankaikkisuus. Anna meidän nähdä, että meidän elämä on siinä näkymättömässä, mutta siitä näkymättömästä tulee näkyvää, kun me ojentaudutaan sananmukaisesti, niin kuin Ruutkin teki. Kiitos siitä, että sä oot meidän keskellämme nyt. Anna minunkin puhua vain sitä, mikä kirkastaa sinua ja on sinun kunniaksi ja kiitokseksi. Aamen. En aio hirveästi kerrata, tässä on 2 tuntia pidetty, että ne, jotka tulee nyt, niin koittakaa päästä sitten kiinni. Tämä on niin laaja, tässä on vielä käymättä aika paljon asioita läpi ja voi olla, että ei ehditä tämän viikon aikana ihan kaikkea käymäänkään, mutta katsotaan, miten tapahtuu. Mutta silti haluan kerrata tämän yhden asian, mikä oli pohjana tälle Ruotsin viikolle, kun tätä mietin ja rukoilin, niin oli se toinen kuningasten kirja 4, että ei tyydytä vähään. Että Jumala saisi täyttää meidän tyhjiä astioita, että pyhänkin saisi tulla joka päivä ja aina kaikkiin asioihin, joka ikiseen asiaan. Ja otettaisiin vastaan se hyvä, mikä Jumalalla on valmistettuna meille. Ja se perustui niihin uskon askeleihin, siihen tietämiseen. Meillä on ilmoitus Jumalalta Raamatussa sanassa. Hän on antanut sen valtavan lahjan meille, että kaikki on hänen tuntemiseensa ja vaellukseen, ymmärtämiseen liittyvät asiat, niin ne on annettu meille. Ja sitten kun Pyhä Henki kirkastaa sanan meille, meidän arkeemme, niin silloin siitä tulee niin kuin semmoista elämää, elävän Jumalan yhteydessä. Ja se on sitä uskossa omistamista. Se on niiden asioiden mukaan ojentautumasta. Jätetään kansa, jätetään ne epäjumalat, jätetään suku jopa, kaikki mitä Ruutkin teki. Ja hän lähti sinne vieraaseen maahan. Hän oli kuullut Jumalasta ja Jumalan hyvyydestä. Ja orpa jäi ja kääntyi takaisin, tai pysyi sillä tiellä, eikä tehnyt täyskäännöstä, eikä ollut tosissaan sydämestään niin kuin Ruut oli. Kristus on valmistanut sen tien meille, hän on se tie. Sitten se on sitä vaeltamista hengessä, se on sitä, että eletäänkö me hengessä ja totuudessa. Eletäänkö me Jumalan yhteydessä vai annetaanko me omien asioiden hallita vai Jumalan suunnitelma hallita meidän elämäämme? Ne oli ne asiat. Oi, tämä on niin mahtava tämä. Mä ihan pursuin jotenkin, kun mä tätä kirjoittelinkin tuossa. Että mä en oikein, musta tuntuu, että niin kuin sana jotenkin itselleni eli niin vahvasti nyt tätä kautta, että mä olin niin kuin sit sillä tavalla, että ei meinannut pysty edes kirjoittamaan jotenkin. Tuli niin paljon asioita ja Jumala muistutti niin monista asioista, mitkä liittyy evankeliumiin ja hänen seuraamiseensa. Mä jotenkin tulin niin täyteen sanaa, että mä en oikein tiennyt, miten mä olisin purkanut sitä edes kirjoittamalla. Ja mä rukoilen nyt, että mä voisin teille purkaa sitä jotenkin sitä sisäistä ymmärrystä, mitä Jumala on mulle tästä nyt antanut ja semmoista ihanaa yhteyttä ja jopa itkoa. Muistan, mä oon
Joskus aikaisemminkin, muutama vuonna, kun olen lukenut ruutikirjan, mä oon itkenyt. Mä en tiedä mistä, että pyhänke on tullut ja täyttänyt niin voimakkaasti, että on tullut itku. Ja nyt mä ekan kerran siihen on vähän enemmän sitten paneutunut ja ymmärtänyt, että tämä on kyllä täydellinen evankeliumi. Eli me lähdettiin sinne Betlehemiin tässä eilen ja se todellinen kääntymys johti sinne Betlehemiin lähtöön ja ymmärrettiin, että me tarvitaan se sukulunastaja sitten, jotta me tästä kirotusta olemuksesta, joka me on syntymässä saatu, kun ihminen on langennut, päästäisiin eroon. Ja me mennään nyt siihen hetkeen, kun on se ohranleikkuun aika siellä alkanut. Ja Ruut sitten heti otti todesta Jumalan sanan ja mahdollisuuden lähteä leskenä ja orpuna ja köyhänä vielä muukalaisena keräämään niitä tähkäpäitä sinne pellolle. Ei jäänyt sinne sohvalle odottaa, että Jumala toisi ne jyvät sinne. Siinä olohuoneeseen, vaan hän lähti sitten toimimaan sananmukaisesti ja niin kuin ottamaan se sana todesta ja vastaan, että se on totta, että niillä on oikeus mennä sinne pellolle. Sehän olisi muuten jopa tapettu. Mutta se oli se lain oikeus hänellä ja hän meni sen sanan mukaisesti sinne pellolle sitten poimimaan niitä tähkiä. Ja se on aika tärkeä ymmärtää, että se on tuommoista viivyttelemätöntä toimintaa. Se on askeleen ottamista. Se on niiden uskon askeleiden ottamista, Jumalan sanan varassa elämistä. Puhutaan ohrasta tänään, puhutaan sukulunastajasta. En tiedä päästäänkö hääjuhliin, mutta se jää nähtäväksi, jos ehditään, kuinka paljon tässä menee aikaa. Mä kuitenkin haluan mennä tämän nyt ihan rauhassa, että tulisi ne asiat suunnilleen puhuttua, mitä on sydämelle laskettu. Eli sukulunastaja, me tarvitaan se sukulunastaja, me ollaan kirottuja ilman sitä lunastusta, joka Jeesuksen Kristuksen veren kautta meille sitten on lahjoitettu. Ja sen lahjoituksen kautta isä voi siunata meitä, jos me seurataan Jeesusta. Mutta Jeesus on se välimies sen siunauksen saamiseen. Me tarvitaan se lunastaja, ihan niin kuin Ruut tarvitsi sen lunastajan, jotta nämä suunnitelmat, mitkä Jumala oli häntä varten varannut, niin tuli toteutumaan. Hebrealaiskirjassa sanotaan 9. luvussa näin, kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistava meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Ja sen tähden hän on uuden liiton välimies, että koska hänen kuolemansa on tapahtunut lunastukseksi ensimmäisen liiton aikuisista rikkomuksista, ne, jotka ovat kutsutut, saisivat luvatun iankaikkisen perinnön. Me puhuttiin, että tässä vaihtuu laki evankeliumiin tässä Ruutin kirjassa. Ja me päästään niin kuin nyt koko ajan syvemmälle siihen evankeliumiin, siihen, että me ollaan niitä pakanoita ja me ollaan lunastettuja. Suuri armo on myös meille valmistettuna Jeesuksen Kristuksen veren kautta. Ja hän on se uuden liiton välimies. Ja ensimmäisessä Mooseksen kirjassa sanotaan näin. Hetkinen, miksi mä oon tonottanut tuohon kohtaan? No, ehkä se selvii. Mutta meillä on se iankaikkinen perintö valmistettuna, kun me otetaan vastaan se lahja uskossa. Usko on väline sille lahjalle. Usko on se, joka toimii niin kuin sen kaiken vastaanottajana. Ei se ole sitä, että se lähtisi meistä. Sekin on lahjaa Jumalalta, niin kuin Filippiläiskirjassa sanotaan ja muuallakin, että se on Jeesuksen Kristuksen uskoa. Se on hänen uskollisuuttansa. Se on kaikki muuta kuin Herra, tässä olen. Ja se on sitä, että sen takia mä oon tämän tähän varmaan laittanut. Ja mies sanoi,
ensimmäinen Mooseksen kirja 32:26. Päästä minut, sillä päivä koittaa, mutta hän vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Kun aloitettiin siitä astioiden täyttämisestä, niin Jumala haluaa kuulla sen sinulta. Jumala haluaa kuulla sen, että sä haluat seurata häntä, haluat saada sen siunauksen häneltä sun elämääsi ja haluat noudattaa hänen tahtoansa. Hän ei pakota siihen. Siinä oli pieni paini käynnissä ja sen jälkeen nimi vaihdettiin ja Jaakobista Israeliksi. Ja se tarkoittaa, että Jumala taistelee. Jumala hoitaa sen taistelun. Ja Jumalan varassa kun me eletään, niin silloin meillä käy hyvin niin kuin Ruutilla kävi. No sitten tästä ohrasta. Ne meni ohraleikkuun aikaan sinne. Mä muistan joitain asioita, mä katoinkin joitain asioita, mitä Anna on opettanut meille ohrasta ja näistä viljalajeista. Ja siinä oli muutamia asioita, mitä mä en oikein, mulle ei selvinnyt, minkä takia esimerkiksi se tarjosi niitä pahdettuja jyviä. Ja mulla on siihen joku ajatus nyt, ja nämä on aika, mä menen jossain asioissa niin kuin aika syvälle semmoisella tavalla, jotka niin kuin mä koen, että mä oon saanut niistä niin kuin ymmärrystä, mutta ottakaa ne kuitenkin varovaisuudella vastaan. Ne ei ole niin kuin suoraan Jumalan, on ne ehkä Jumalan sanasta, mutta niissä on semmoinen pieni päättely on myöskin mukana, mikä mä koen sitten, että Jumala on sen mulle antanut. Mutta siitä huolimatta sanon, että ottakaa osaa ainakin varovaisuudella. Talmudissa, eli siinä juutalaisten raamattua täydentävässä suullisessa yhteenvedossa ja selitysteoksessa sanotaan tällä tavalla, että jos ohrajauhotkin loppuvat ruukusta, taistelu koputtaa ovella. Eli jos ohrajauhotkin loppuvat, jos me nyt ajatellaan, että se on Jumalan sana se, niin kuin se on, koska vilja, leipä, kaikki siihen liittyvä kuvaa sitä ravintoa, Jumalan sanaa, jota me tarvitaan joka päivä meidän elämässämme. Ja kun se taistelu kaikkea sitä evankeliumista, elämää, sitä siunausta vastaan on henkivalloissa, niin ilman Jumalan sanaa me ei saada kokea niitä siunauksia. Ja sen takia, jos se loppuu meidän elämästämme, niin se tuleekin se taistelu kohtaa meitä. Seudut omassa lihassa taistelee niitä asioita vastaan ja kamppailee niitä vastaan. Me kuultiin eilen vahva todistus Juhan elämästä, kuinka suuren kamppailun kautta hänet on kasvatettu elämään Jumalan varassa. Ja riisumaan kaikesta. Hänet on riisuttu, se on ollut niin kova koulu. Ja se voi tuntua siltä, että kuinka Jumala sallii tuommoisen koulun. Meistä tämä tiedetään, että ei puututa siihen kouluun, mikä Jumala on varannut Juhalle. Koska se koulu saa aikaiseksi suuria Jumalan tekoja. Inhimillisesti se tuntuu väärältä ja hullulta. Me haluttaisiin antaa hänelle kaikki maailman napit rouhittavaksi ja sitten kaikki psykologit auttamaan häntä tässä tilanteessa, että hän vaan selviäisi jollain tavalla. Että hän eläisi 50-vuotiaaksi ja ymmärtäisi, että sekin on mahdollista vielä se elämä 50-vuotiaana. Mutta jos Jumalan suunnitelma on, niin kuin minä olen hänen kanssa ollut sen verran tekemisissä, te ette ollut, niin kuinka vahvasti Jumala käyttää sitä heikkoutta, sitä valtavaa heikkoutta. Ja se on valtava vahvuus, mutta se on hullutusta. Ja niin se onkin Raamatun perusteella. Ja jos se loppuu se leipä, jos se loppuu se Jumalan ohran varassa eläminen, niin sä saat itse taistella. Ja sitten tulee raskasta. Ja sitten et selvi. Sitten sun täytyy kääntyä Moabin maahan. Sun täytyy hakea sitten ilo ja riemu maallisista asioista. Ja siitä, mitä ne tarjoaa. Ja sun täytyy vaihtaa niin kuin leiriä. Ohran ominaisuutena on, tämä oli niissä Anna-jutuissa silloin, on heikko säilyvyys jauhettuna. Ja se jauhettiin niin kuin päivän tarpeita varten. Eli meillä on eilen ollut vahva päivä, mä koen niin. Ensimmäinen päivä oli tosi taistelu, kova päivä, hankala päivä.
Eilen pääsi Jumala vaikuttaa voimallisesti ja toivottavasti myös tänään, mutta tänään on päivä, kun täytyy jauhaa se ohra syömiskelpoiseksi taas ja ottaa vastaan se ravinto. Ja sun täytyy siihen Jumalan myllyyn suostua. Sen täytyy päästä ravitsemaan meitä, sen täytyy päästä itään meissä, sen täytyy antaa elämää meillä. Jos ei siitä tule uskossa koskaan totta, niin se jää kovaksi ohraksi, joka sitten on hankala purra. Eikö ohraa kovaa? Siis jyvänä kova. Sä voit vehnäjyviä syödä aika helposti, mutta ohraa on aika kova. Niin, se kuori on niinku kovempi. Siinä voi niinku hampaat olla kovilla. Täytyy ainakin sitten makinnolla rukoilla ennen, että hampaat tulee kuntoon, jos rupeaa ohraa puremaan. No, joka tapauksessa niin, joka päivä ne sai mannan myös Israelin kansa. Joka päivä me tarvitaan se. Ja mä ajattelin siinä, kun sanottiin, että hän antoi sitten myös niitä pahdettuja jyviä, me vähän mennään niitä ohrajyviä, kun mitä ne oli puinut, niin se varmaan pehmesi sen niin kuin helposti syötäväksi. Eli se oli valmiiksi. Se on Jeesuksessa valmistettu Pyhän Hengen kautta. Pyhän Hengen tuli saa sen ymmärryksen meissä aikaiseksi. Jumalan sanasta tulee niin kuin elävää, helposti syötävää ruokaa. Hän sai viedä sitä kotiinkin vielä Noomille sitten ravinnoksi. Kun Boas antoi hänen sitten syödä niitä jyviä, mitkä oli hänen jyviänsä. Ne oli jo sitten valmiiksi tehty ruoka tälle suurelle, kunnioitetulle, rikkaalle, täydelliselle, vahvalle Boakselle. Ja hän antoi omastansa tälle muukalaiselle, niin kuin Jumalan tapa on antaa sitten meille. Elia sai leipää leskeltä ja todennäköisesti voisi ajatella, että se on myöskin ollut ohraleipää, koska ohra oli se viimeinen, mitä sitten oli ja säilytettiin. Ainakin yleensä sitä sitten oli, jos ei vehnää enää ollutkaan, niin kun oli loppumassa ne vakkasesta ne jauhot ja öljy, kun se sanoi, että ei tässä ole kuin vähän enää pojalla, sitten me kuollaan pois, niin silloin Elia sanoi, että menee valmista ensiksi minulle. Ja sitten ei lopu, eikä loppunut. Jos me niin kuin suostutaan siihen, että me ei käytetäkään sitä niin kuin itsellemme, eikä itsemme korostamiseen, eikä itsemme asioihin, vaan se on Jumalan valtakunnan suunnitelman toteutumiseen, niin ei lopu. Ei lopu jauhot vakkasesta. Jumalan erikoismies siellä jauho näyttää, että se on tyhjä se astia, niin ei meinaa lopu. Se on just semmoisen erikoistilanteesi erikoismies. Eikä myöhästy koskaan. Sitten tullaan mielenkiintoiseen kohtaan. Tämä on mulle rakas kohta, kun mä palvelin Gideoneissa kauan. Tuomarien kirjan Gideonin saadessa ohjeen vapauttaa Israelin kansa sorrosta. Ja sinne lähdettiin 30,000 miehestä liikkeelle ja päädyttiin 300 miehiä, jotka viime kädessä meni sitten vastaan näitä vihollisia. Mä luen sen teille sen kohdan kohta. Niin tässä on ohraleipä. Ja siihen perustui Gideonin voima. Mikä oli Gideonin ohraleipä? Mitä ne sanoi ne viholliset, nyt te kuulette nyt, kun mä luen teille. Sitten väki otti mukaansa eväät ja pasunansa, ja hän päästi kaikki Israelin miehet menemään kunkin majalleen, pidättäen ainoastaan ne 300 miestä. Ne oli siis tutkittu, ne oli koeteltu, kuinka ne joi vettä, ja jos ne pelkäsi, ne sai palata kotiin ja niin edespäin. Se on Tuomareiden kirjan 7. luku, jos joku haluaa sitä lukea. Mahtava tarina. Sinä yönä Herra sanoi hänelle, nouse ja käy leirin kimppuun, sillä minä annan sen sinun käsiisi. Mutta jos sinä pelkäät käydä sen kimppuun, niin mene palvelijasi Puuran kanssa alas leiriin ja kuuntele, mitä siellä puhutaan. Sitten saat rohkeutta käydä leirin kimppuun. Niin hän meni palvelijansa Puuran kanssa alas aina leirin etuvartioiden luo. Midianilaisia, amalekilaisia ja kaikkia idän miehiä, ajatelkaa.
Midianilaisia, amalekilaisia ja kaikkia idän miehiä oli asettunut tasangolle niin paljon kuin heinäsirkkoja. Ja heidän kamelellaan ei ollut määrää niin paljon kuin hiekkaa meren rannalla oli siis vihollisia. Kun Gideon tuli, niin siis sinne meni sinne etuvartio kuuntelemaan. Nyt kun se pelkäsi, niin se lähti kuuntelemaan. Se halusi vahvistusta, mutta Jumala oli antanut ohjeen, että voi mennä kuuntelemaan. Niin Muuan mies kertoi untansa toiselle. Hän sanoi, minä näin unta ja katso, ohran leipäkakku tuli pyörien midianilaisten leiriin. Se tuli teltalle saakka, iski siihen niin, että se kaatui ja käänsi sen ylösalaisin ja teltta jäi kumoon. Niin toinen vastasi ja sanoi, se ei ole mikään muu kuin israelilaisen Gideonin, Joaan pojan, ohraleipäkakku. Ei, miekka, mutta ohraleipäkakku. Miekka, no mikä on miekka? Mikä on kaksiteräinen miekka Jumalan sanan mukaan? Niin, ja se erottaa sielun hengen ja ytimen. Jumala antaa hänen käsinsä Midianin ja koko leiri. Jumalan sanan avulla Gideoni sai valtavan voiton. Ja niin saat sinäkin. Niin se on. Me opittaisiin vaan elämään sen mukaisesti, että me otetaan vastaan se. Eikä ole vähin todistus tänä aamuna se, kun nyt pitäisi tulla. Varmaan se soitti äsken se toinen nainen siitä asunnosta. En vastannut nyt, kun tämä tunti on kesken. Niin tulee viesti vielä toiselta, toisenlaisesta asunnosta. Siis Jumalan tekoina. Meillä on ollut ilmoitus montako kuukautta sitten viimeksi siellä. Pari kuukautta sitten. Kuukausi, pari ainakin. Eikä yhtään, ei yhtään ilmoitusta tullut. Kun meillä oli ilmoitus, että halutaan vuokrata ja tulee töihin papiksi Ruotsin kirkkoon ja niin edespäin. Niin ei yhtään ilmoitusta tässä välissä ja tänään. Myöhästyykö Jumala? Ei myöhästy. Että niin kuin, no, siitä varmaan päästään puhua ehkä vielä vähän enemmän sitten, mutta joka tapauksessa. Eli ohran leikkuun aikaa, vielä sen verran tästä ohrasta, niin se on pääsiäisaikaa. En mä nyt voi sanoa, että se on ristiinnaulitsemisen aika, mutta voimme nyt ajatella niin. Eli ristin työ pääsiäisenä valmisti meille pakanoille mahdollisuuden päästä Jumalan valtakuntaan. Jumalan valtakunta on tullut lähelle, tehkää parannus. On se sitten tarkalleen se aika tai ei, mutta siitä on kysymys, ihan varmasti. Etsikää Jumalaa, niin te saatte elää. Ja hän puhui heille vertauksen siitä, että heidän tuli aina rukoilla eikä väsyä. Aamoksessa sanotaan näin, sillä näin sanoo Herra Israelin heimolle, etsikää minua, niin te saatte elää. Jumala etsii sitä, että ihmiset kilvoittelisivat Jumalan kasvojen etsimisessä, niin kuin Ruut teki. Kun tuli nälänhätä Abrahamille, tuli nälänhätä Elimekille, niin ne kääntyi väärään suuntaan. Se on se hetki, kun meidän pitää kääntyä Jumalan puoleen. Ja se on armon pyhänä pitämistä. Se on Jumalan pyhän Jumalan kunnioittamista. Koska hänellä on kaikki valta ja voima. Se on sitä uskossa elämistä. Se on pyhän hengen täyteyttä, että sana tulee meidän lihaksi. Että siitä tulee totta, koska se kirkastaa sen sanan pyhä henki. Ja silloin meidän elämä on hengessä täyttymistä ja täydellisesti siinä elämistä. Silloin se ohraleipä ravitsee meitä joka päivä. Jesaja 58 sanoo tällä tavalla, minua he muka etsivät joka päivä ja haluavat tietoa minun teistäni niin kuin kansa. Joka tekee vanhurskautta niin kuin kansa, mutta ei niin kuin he halua kuitenkaan sitä.
tekee vanhurskautta eikä hylkää Jumalansa oikeutta. He vaativat minulta vanhurskaita tuomiota, haluavat, että Jumala heitä lähestyisi. Jumalan kanssa ei voi leikkiä, koska Jumala on sitä, mitä hän sanoo, myös tuomioissansa ja kaikessa. Jumala täytyy ottaa vakavasti, mutta koko ajan täytyy nähdä se huolenpito, eli se evankeliumi, ja siitä tämä Ruutin kirja puhuu. Nyt päästään sitten vähän lukemaan Ruutin kirjaakin, mutta sitä ennen vielä sanon tähän yhden kohdan ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, joka puhuu Melkisedekistä, joka on Saalemin kuningas, joka on myös Kristuksen esikuva. Tässä sanotaan näin, tämä on se, kun Abraham voitti sen sodan ja tuli vastaan Abrahamia ja sanoi näin, että ja Melkisedek, Saalemin kuningas, toi leipää ja viiniä, hän oli Jumalan korkeimman pappi. Toi leipää ja viiniä. Nyt kun me mennään tähän seuraavaan kohtaan, niin muistakaa tämä ajatus sitä leivästä ja viinistä. Ehkä sulla tuli nyt jo mieleen, mitä on leipä ja viini. Tuli ruoka-aika. Tämä on 2.14. Eli Boas alkaa todella pitää huolta Ruutista. Ja Boas on siis Kristus. Ruoka-ajan tultua Boas sanoi Ruutille, tule tänne. Ota leipää syödäksesi ja kasta palasesi hapan viiniin. Ruut istui leikkuuväen viereen ja Boas ojensi hänelle paahdettuja jyviä. Hän söi kyllikseen ja ruokaa jäi tähteeksikin. Kun hän sitten nousi poimimaan, Boas käski palvelijoitaan sanoen, antakaa hänen poimien myös lyhteiden väliltä, ettekä te saa loukata häntä. Tämä oli jo toistamiseen se käsky, mitä me jo katsottiin aikaisemmin. Siitä huolenpidosta. Hänellä on valta ja voima. Hän on päällikkö tässä porukassa. Voittepa vetää lyhteistäkin tähkiä ja jättää ne hänen poimittavakseen, ettekä saa nuhdella häntä. Ruut poimi pellolla iltaan asti, sitten hän puimi, tai oli saanut poimituksia, ohria tuli noin eefa mitan verran. Hän kantoi ne kaupunkiin ja näytti ne anopille, mitä oli poiminut. Ruut otti esille myös sen, mitä oli jäänyt jäljelle hänen syötyään kyllikseen ja antoi anopilleen. Tämä sanoi hänelle, missä olet tänään poiminut, missä teit työtä? Siunattu olkoon se, joka on osoittanut sinulle huomiota. Ruut kertoi anopilleen, kenen luona hän oli työskennellyt ja sanoi, se mies, jonka luona olin tänään työssä, on nimeltään Boas. Noomi sanoi Minialleen, siunatkoon häntä Herra, joka ei ole lakannut osoittamasta uskollisuuttaan eläviä ja kuolleita kohtaan. Noomi sanoi hänelle vielä, se mies on sukulaisemme ja yksi sukulunastajistamme. Moabilainen Ruut sanoi, mies sanoi myös minulle, pysyttele minun palvelijoitteni mukana siihen asti, että he saavat leikatuksi kaiken viljan, mitä minulla on. Noomi sanoi Minialleen Ruutille, hyvä on. Tyttäreni, lähde hänen palvelijattarensa mukaan, niin sinua ei loukata toisten pelloilla. Ruut pysytteli Boaksen palvelijattaren seurassa poimien tähkiä, kunnes ohran ja vehnän leikkuu oli lopussa. Hän asui anoppinsa luona. Oli ruoka-aika. Ja joka päivä on ruoka-aika. Joka päivä me tarvitaan ruokaa. Ja Herra sanoi, että tule tänne. Tule tänne, minä ravitsen sinua. Se oli elämän leipää ja se oli erilaista, mitä hän oli odottanut. Hän oli lähtenyt sananmukaisesti sen oikeuden mukaan, mitä hän oli poimimaan tähkiä. Nyt hän oli jo isännän pöydässä. Ja sai paahdettuja jyviä valmiiksi tehtyä ravitsevaa ruokaa. Ja se varmaan, kun oli pahdettu, niin mä uskon, että ne säilyikin eri tavalla sitten, kun ainakin pähkinä, että noi säilyy aika kauan, jos ne on kuivassa. Ja varmaan jyvätkin, jos ne on pahdettuja. Matteuksen evankeliumissa sanotaan tällä tavalla, heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini.
ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Ja samalla tavalla hän otti sen viinin ja sanoi, että ottakaa ja juokaa, tämä on uuden liiton veri. Ja siitä tässä on kysymys, ystävät. Tässä Ruut sai kohdata elävän Jumalan ja syödä hänen pöydästään. Ja sai paahdettuja jyviä itselleen ja niitä riitti hänelle ja vielä Noomille kotiin vietäväksi. Se siunaus kohtaa silloin perhekuntia ja se kohtaa kaikkia, kun me otetaan vastaan hänen verensä ja hänen ruumiinsa. Se on elämän leivän pöytä. Älkää hankkiko, Johannes 6, älkää hankkiko sitä ruokaa, joka katoaa, vaan sitä ruokaa, joka pysyy hamaan iankaikkiseen elämään ja jonka ihmisen poika on teille antava. Sillä häneen on Isä Jumala itse sinettinsä painanut. Älkää menkö Moabin maahan syömään. Se juttu katoaa, orpasta ei kuulla enää yhtään mitään. Vaan hankkikaa sitä ruokaa, joka pysyy iankaikkiseen elämään ja jonka ihmisen poika on teille antava. Boas antoi, ei Ruutilla ollut mitään muuta mahdollista. Ei hän voinut edes olettaa, että hän koskaan pääsee isännän pöytään. Hän oli tyytyväinen, kun hän sai ilman raippoja poimia tähkäpäitä siellä. Ja hän poimi aamusta iltaa ahkerana niin paljon, että ne oikein ihmetteli, että ei se pidä edes taukoja. Ja sitten häntä siunattiin. Ei hankita, ystävät, sitä ruokaa, joka katoaa, vaan tätä elämää, mitä tässäkin saadaan elää täällä tällä viikolla, kokea pyhiä asioita ja Pyhän Jumalan huolenpitoa ja puhetta meille kaikille. Ja sitten sen jälkeen tämä jatkuu, tämä kuudes luku näin, 28. Ja niin he sanoivat hänelle, mitä meidän pitää tekemään, että me Jumalan tekoja tekisimme. Jeesus vastasi heille ja sanoi, se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähtenyt. Sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta ja antaa maailmalle elämän. Ja he sanoivat hänelle, Herra, anna meille sitä leipää aina. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa, ja joka uskoo minuun, se ei koskaan janoa. Tätä ei varmaan tarvitse hirveästi selittää, että tämä liittyy tähän Boaksen ja Ruutin ruokahetkeen ja kohtaamiseen. Mutta se viini, Jeesuksen veri ja leipä, Jeesuksen ruumis, niin se on tärkeä ymmärtää, että se on, nyt on se aika. Ja se on aina se aika, kun voidaan ottaa pelastus Jeesuksen kädestä, se huolenpito ja se ohjaus ja suunnitelma. Mä sanon sydämestäni sen, että kun monet aina sanoo, että miten Pyhä Henki johdattaa, miten sä voit sanoa, että Pyhä Henki puhuu sinulle ja niin edespäin ja niin edespäin ja niin edespäin. Niin ei se voi koskaan, jos ei me oteta meidän elämää Jeesuksen kädestä. Kaikkea. Koska ei me voida, jos mä rupean itse säätämään asioita, niin sittenhän mä en voi olla enää hänen suunnitelmassansa. Se on niin kova taistelu sen koko ajan tämän ajattelun ja järjellisen elämän kanssa, mutta se on sitä uskossa elämistä. Ja mikä tärkeintä tässä mun mielestä vielä on se, että ymmärtää, että tämä ruoka tuli sukulunastajalta suoraan. Se on kattopöydän Ruutille. Siis te saatte suoraan Jumalalta sen ruuan, millä te elätte. Toki hän oli ottanut Noomilta ohjeita, mutta ne oli Jumalan sananmukaisia ohjeita. Hän toimi Jumalan sananmukaisesti, ojentautui sen mukaisesti, lähti liikkeelle sen mukaisesti, otti vakavasti, oli kuuliainen joka asiassa siinä. Ja sitten Herra ilmestyi hänelle itse, isäntä itse ilmestyi. Ja Ruut ei siinä vaiheessa tiennyt vielä, että tämä on se sukulunastaja. Hän oli siinä pöydässä ja meni sitten, niin kuin me luettiin äsken, niin kotiin kertomaan. Noomi toki ties.
mutta ei Ruut tiennyt mitään. Hän vaan eli ja sai arjessa kokea Jumalan suunnitelman ja vahvan siunauksen elämässään. Me eilen puhuttiin tuosta vähän enemmän, mutta... Ja sitten sen jälkeen hän antoi täydelliset ohjeet, että se saa poimia myös lyhteiden väliltä ja häntä ei saa loukata. Hän pitää huolta sillä tavalla, että huolehtii ja varjelee ja suojelee ja hommaa asunnot purosista, kun on tarpeen ja niin edespäin. Ja paremmat asunnot kuin itse olisi hommannut. Ja taas se poimi iltaan asti. Ja pui sen mitä oli. Ja se efa, mä en muista sen, mä katsoin jossain vaiheessa paljon se oli litroissa, mutta kiloissa ehkä. Mitä? 6,4 oli efa mittalitraa. Niin, paljon se on sitten kiloissa siinä kohtaa? Paljon yksi litra painaa? Painaako se kiloa? No, noin. Niin, mä ajattelin, että se on 30 kiloa. Se on ollut sellainen säkki, että se on just jaksanut sen kantaa. Ehkä. Tai sitten se on saanut apuja. Voi olla, että se on jaksanut, se on niin kova ollut tekemään töitä muutenkin, niin kolme, jää jaksaa 30 kiloa. Et jää jaksa, mutta hän on jaksanut. Veli rakensi just teki kattohommia, sillä oli sellaisia huopia, kun toiset painoi 50 kiloa, toiset 30 kiloa, niin se on mua 2 vuotta vanhempi, niin sanoi, että vielä muutama vuosi sitten hän jaksoi kantaa ne 50 kilosetkin sinne katolle, mutta enää ei, että hän ei ottanut sitä riskiä, että nyt hän kantoi vain ne 30 kiloset sinne. Kova urheilija kanssa ollut elämänsä, mutta... Mutta ehkä hän on jaksanut sen 30 kiloa, mutta ei olisi jaksanut yhtään enempää. Jumala on antanut sen määrän, mitä hän on jaksanut. Mä oon varma siitä, että tämä tarkoittaa sitä. Se antaa just niin paljon sulle sitä elämää hänen kanssa, kun sä pystyt vastaanottaa ja ihan menee sillä rajalla, että vapisee, niin kun, että putoako rima korkeudessa vai ei. Et niin riman hän asettaa koko ajan niin korkealle sen kuin on mahdollista. Mutta jos sä tyydyt hyppäämään sen yhden astian kanssa tuossa, niin hypi sitten pituutta. Niin kuin mä Lyydien kanssa hypitään sellaista ruutujuttua, kun se piirtää asfalttiin. Tytöt on varmaan tehnyt sitä enemmän. Niin se on tuollaisen 4-vuotiaille sopivaa hyppimistä. Mutta sitten kun pannaan 20 siihen, niin ei tässäkään moni hyppää 20, eikä kukaan. Tarkoitan vaan, että Jumala niin kun, hän antaa meille ihan varmasti kaiken sen, mitä me ollaan valmiit vastaanottamaan ja sitten jakamaan ja toimimaan ja... Niin kuin eilen saatiin nähdä Maken todistustakin, niin ihan varmaan menee koko ajan tällä rajalla, että tuon luontoinen, kun se vielä liikkuu niin voimallisesti ja tekee monta asiaa samaa aikaa ja niin edespäin, niin, mutta enempää ei varmasti Jumala voi, että menee koko ajan sillä rajalla. Ja sitten Jumala pysäyttää kuitenkin joskus olemaan vaan sängyssäkin ja keräämään vähän voimia. Niin. Tässä on muistutus myös itselle samalla tietysti. Näin se on. Joo, ja sitten hän kysyy, että no missä sä oot ollut poimimassa, eli se kertoo. Ja sitten se siunaa sen, joka oli jo siunannut heitä, niin Noomi siunaa tämän. Ja se siunaus, niin kun se on niin valtava kokonaisuus alkukielessä, se siunaus, se sisältää kaiken sen suunnitelman, mitä Jumala on varannut ihmiselle, joka seuraa häntä. Et se ei ole vaan, että Herra siunatkoon sinua, niin kuin me saatetaan sanoa puoli huolimattomasti, vaan se on jotain niin suurta, jos Jumala siunaa sinua, niin se koskettaa kaikkea sun elämässäsi. Ja hän tarkoitti sitä, että joku, joka piti köyhistä huolta, joka toteutti Jumalan sanan, niin sille kuuluu siunaus sen takia, että hän on ollut uskollinen. Boas on tuntenut varmasti Jumalan sana ja toki Kristus on sana. Niin hän halusi sydämestään siunata sitten sitä, joka on heistä pitänyt huolta. Ja sitten se kertoo vasta nimen. Sen miehen nimi on Boas. Tarkoittaa myös sitä täydellistä voimaa. Noomi sanoi minille, siunatkoon Herra häntä, joka ei ole lakannut osoittamasta uskollisuuttaan eläviä ja kuolleita. Ne oli kuolleita ilman sitä apua. Sinä olet kuollut ilman Kristusta Jeesusta. Ja se pitäisi meidän ymmärtää. Me ollaan hänen varassaan. He oli Boaksen varassa. Herra, siunatkoon Boasta. Meidän täytyy oppia kunnioittamaan Jumalaa kaikella tavalla. Sitten se vielä kertoo, että se pyysi pysyttelemään palvelijoiden mukana siihen asti, että saa leikatuksi kaiken viljan.
ja Noomi antaa lisäohjeita. Hyvä on, tyttären, lähde hänen palvelijattarensa mukaan, niin sinua ei loukata toisten pelloilla. Ja Ruut pysytteli poimien tähkiä, kunnes leikkuu oli ohi. Hän oli ja toimi sen mukaan, mitä hän sai. Seuraava aihe on iso kokonaisuus, kun ruvetaan puhua kihlauksesta, ja mä oon nyt 45 minuuttia käyttänyt tässä aikaa naimisiin menosta ja sit siitä todellisesta kohtaamisesta, mikä sitten tämä kaikki johti. Niin mä luulen, että mä otan sen sitten seuraavaksi ihan erillisenä kokonaisuutena. Siitä tulee semmoinen erillinen aihe ja lopetan nyt tähän. Rukoillaan vielä. Joo, kiitos taivaallinen Isä, että saadaan vielä pyytää, että Herra, anna sinun sanasi itään meissä. Anna meidän syödä niitä pahdettuja jyviä, jotka on helppo syödä ja ravitsevia, säilyy kauan ja saisi aikaiseksi sitten sellaisia sinun suunnitelmasi toteutumisia joka päivä meidän elämässämme. Siunaa tämä loppupäiväkin ja anna meidän siunata toinen toisiamme ja sanoa samalla tavalla kuin Noomi sanoi, että Herra, siunatkoon sinua. Oikein sydämestä me siunattaisiin toinen toisiamme. Että Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.